Tuki- ja liikuntaelimen vaivat ja sairaudet ovat merkittävä sairaslomien ja työpoissaolojen syy. Monella työteho laskee vaivojen takia jo paljon ennen kuin lääkärille asti lähdetään. Tavallisesti vaivat yhdistetään päätetyöhön ja istumatyöhön yleensä, mutta mikä tahansa työ, jossa on paljon samanlaisena toistuvia yksipuolisia liikkeitä, on omiaan aiheuttamaan vaivoja. Suomen Urheiluliitto tarjoaa tähän työhyvinvoinnin alueeseen käytännöllistä ratkaisua. Olemme kehittäneet taukoliikuntakalenterin. Se on vihkomainen opas, joka avautuu A4-kokoon. Sen voi ottaa aina tarvittaessa esille pöydälle tai ripustaa kätevästi seinälle. Opasta nimitetään taukoliikuntakalenteriksi siksi, että siinä on kuvattu jokaiselle työpäivälle oma liikesarja. Liikesarjat ovat helppoja, niitä voivat suorittaa kaikenlaiset ihmiset. Liikesarjat vievät aikaa korkeintaan 5 minuuttia kerrallaan, eivätkä edes hengästytä. Tarkoituksena on saada tärkeät nivelet ja lihakset verryteltyä ja verenkierto vilkastumaan. Ja sitten kun veri kiertää aivoissa paremmin, sujuvat työtkin taas paljon tehokkaammin.